Hei moikka ja kiitos teille molemmille ajasta tänään ja aina edespäinkin. Siis joogahan on onneksi tosi helppo laji. Se, miten paljon sitä joogaa, niin siis tietysti vaikuttaa siihen, että kuinka enemmän sitä kehoa vääntää. Mutta siis ihan teillekin tiedoksi, maailman helpoimpia jooga-asanoita on tämmöinen istuva asento, missä mulla on jalat kevyesti ristissä. Jos se jalat ristissä on hyvä istua, voi jalat aina suoristaa myös eteen. Tämän harjoituksen, mitä mä ajattelin seuraavaksi näyttää, voi tietysti myös tehdä puolilla istuen. Mä tykkään itse asiassa ristiistunnassa olla. Siinä aukeaa samalla lantio, lonkka ja lähtee veri kiertämään tuolta sisäreisistä, nivusista. Jos pääset tämmöiseen asentoon, tuot kädet sinne polvien reisien päälle. Voit istua myös pienen tyynyn tai bolsterin päällä, jolloin saat lantiota vähän polvia korkeammaksi ja voi olla helpompi silloin istahtaa sinne. Mutta jos pääsit tähän asentoon, niin rullaappa hartiat taakse, ota tilaa korvien ja olkapäiden väliin. Eli samalla kun mä painan olkapäistä alaspäin, niin mä painan päälaista ylöspäin. Leuka tulee pikkasen kohti rintarankaa, jolloin se nikamat saa vähän venyvyyttä. Tehdään tilaa sen nikamien väliin, jolloin hermosto pääsee rentoutumaan ja siellä tieto välittyy aivoista paremmin. Tämmönen ihan siis rangan suoristus. Ripustat itsesi päälaesta kattoon ja sitten haetaan nenän kautta hengitys. Silloin kun hengitetään nenän kautta, me vedetään happea tänne ylempään tajunnan osaan, eli aktivoidaan enemmän aivon seutua. Joogassa sanotaan kolmatta silmää, eli käpyrauhaslisäkettä, joka meidän oikean ja vasemman aivolohkon yhdistää. Eli kognitiivinen ajattelu, semmoinen helppo ratkaisukeskeinen ajattelumalli lähtee siinä vaiheessa, kun sun vasen ja oikea aivolohko on balanssissa. Eli otetaan muutama syvä sisäänhengitys nenän kautta. Lasken 4 sisään hengittäen ja 4 ulos hengittäen. Mietitään aina, että se hengitys lähtee vatsan pohjasta, sieltä jalkojen välistä häntäluun kohdalta. Tuot happea koko matkan tänne solisluihin asti, pieni pidätys, jonka jälkeen ulos hengityksellä taas laskien 4. Annat ilman soljua ulos nenän kautta. Ja ihan kunnolla painat vatsalihaksia käyttäen kaiken hapen ulos kehosta. Käydään 2 kertaa lisää sisäänhengitys 4 laskien. Keuhkot niin täyteen, kun saat pieni pidätys palleasta ylös, vedät vatsan napakasti sisään, silloin kun keuhkot on ihan täynnä. Ja sitten taas ulos hengityksellä 4 laskien. Painat kaiken ilman ulos. Ajatus tässä hengitysmallissa on, että kun vedetään keuhkot täyteen happea, saadaan ilmavuutta, päästetään vähän energiaflowta sinne keuhkoihin ja pidätys vielä 1 kerta sisäänhengitys. Ja se pidätys, jossa saat oikein sellaisen bathing, eikä semmoinen kylpy, happikylpy sisäelimille. Maksa, haima, pallea ja mikä muu meillä löytyy täällä suomeksi. Joo, spleen. Niin saa kaikki hyvän happikylvyn. Ja se, että sä uloshengitykset tyhjennät sen kehon koko matkan, niin sä myös silloin saat happea enemmän hengityksen mukana. Eikä hyvin happea kehoon. Tällaista harjoitusta yleensä 2-3 minuuttia aloitetaan päivä. Mä käyn nyt vähän nopeammin läpi, niin pääsen eteenpäin. Ja sitten seuraavaksi tulee olkapäälle korva, eli tilttaat pään ensin oikealle olkapäälle. Tässäkin vielä pyöräytät hartiat taakse, saat rintakehän auki. Ja vähän vasempaa olkapäätä alaspäin painamalla se venytys tulee napakammin sinne kaularankaan. Tästä sitten joko leukaa ylös nostaen, tuodaan venytys tähän kaulan etuosaan, taikka leukaa alas tuoden, tulee venytys niskan takaosaan. Eli useat meistä saa vähän niskahartia
stressiä aikaiseksi semmoisella päivittäisellä työskentelyllä ja ehkä staattisellakin istumisella. Niin hengityksen kanssa, eli pidä se rauhallinen syvä hengitys mukana. Käännetään pää toiselle puolelle. Ja taas sama juttu, vähän joko leukaa ylös nostaen, venytys kaulan etuosaan, taikka leukaa alas tuoden venytys kaulan taakse. Syvä rauhallinen hengitys koko ajan. Nenän kautta sisään, nenän kautta ulos. Ja sen aikaa kun tuntuu hyvältä, tää on sama juttu, tätä voi parikin minuuttia. Käy vähän läpi sieltä niskahartiaseudulta. Aina ulos hengittäen tuoden pää alas ja ylös hengittäen nostetaan pää. Eli siitä saa voimaa sisäänhengityksen myötä, jolloin lihakset tekee työtä. Ulos hengitys taas rentouttaa. Pyöräytät muutaman kerran pään. Siis niin hyvä tapa aloittaa päivä. Ihan senkin takia, että sun isot kaulavaltimot pumppaa verta sieltä sydämestä aivoon. Niin jos sulla on ihan jumissa niskahartiaseutu, niin eihän sitä silloin pääse verikään kunnolla kulkemaan. Tietysti myös verisuonet lähtee pumppaamaan paremmin verta, kun sieltä kalkkeutumat ja kuivumat lähtee alkalisoitumaan ja saadaan enemmän hyviä öljyjä ja alkalivettä kehoon. Mutta siis tämmönen ihan perusharjoitus voi siis myös asiakkaille, muille kumppaneille, jopa vanhemmalle väelle opettaa. Niskahartiaseudun avaus ja sitten vielä siihen päälle yläselkä auki, otetaan sisähengityksen siis kädestä kiinni, vedät ylös niin pitkälle kuin pääset ja uloshengityksen kylkitaivutus. Eli tullaan oikealle sivulle uloshengityksen. Mä pidän siis täältä kädestä kiinni koko ajan, sisähengitys taas nostaa. Suoraan ylöspäin, ranka venyy ja uloshengityksellä toiselle sivulle. Rauhalliset liikkeet koko ajan. Käydään 2 kertaa molemmin puolin. Sisähengitys nostaa, jos se tuntuu pahalle. Pitää vetää siitä kädestä. Sä voit vakauttaa toisen käden lattialle ja toisen käden kurottaa pään yli. Ja sitten vielä kerran molemmat kädet ylös, pyöräytät ranteet ja tullaan toiselle sivulle. Pyöräytät täälläkin ranne, jos haluat. Katse voi seurata käden mukana ylös. Muista pitää molemmat istuinluut maassa, eli se ei nouse pakara. Molemmat istuinluut juurrutettuna maahan. Ja sitten tullaan takaisin keskelle. Pyöräytä hartiat pari kertaa, jos olis ristiistunnassa. Vapauta jalat. Voit vähän avatakin jalkoja, jos haluat, ja tulla vaikka eteen taivutukseen, jos pääset. Tai sitten ihan vaan kevyesti kumartaa eteen, saadaan sisäreittä auki. Tämmönen pieni joogapläjäys tänään. Meillä on siis joogaa tulossa, ihan rauhallinen harjoitus perjantaina kello 19 Valosalissa täällä Hangon satamassa. Aivan upea tila. Mä tuon mun äänimaljat, mä teen semmosen äänimaalirentoutuksen harjoituksen loppuun, jossa pääset semmoseen ihanaan hempeään syväuneen, jossa sun ajatteleva mieli menee lepoon ja sitten se semmonen flow, läsnä oleva mieli pysyy tässä tilassa saaden sen äänimaljahoidon itseensä. Eikä kannattaa tulla. Olet erittäin lämpimästi tervetullut. Mukaan ei tarvita muuta kuin villasukat, niin loppurentoutuksessa ei tule liian kylmä. Ja mä tuon mukaan myös vihermehuja, alkaalista vettä ja vähän Maijan detox-leipäsiä. Eli jos haluat mun bisnestä kannattaa, niin pikkurahaa mukaan ja saat sitten hyvät eväätkin mukaan. Ei muuta kuin hyvät päivänjatkot ja hyvät alkavat viikot. Toivottavasti nähdään Hangossa. Moi!